Rakastaa voi ihan koko ajan, mutta aina ei ole aikaa rakkauden vaalimiselle, koska sitä ei voi merkata kalenteriin niin kuin keikkoja ja kuvauksia. Jos suunnittelee, että kiva, nyt meillä on 2 tuntia laatuaikaa ennen kuin pitää taas rientää, niin rakkaudestakin on vaarassa tulla pelkkä suoritus. Pus, nus ja hus. Sama vanha pökerrys iskee taas. En minä nyt niin vanha ole, että olisin korviketta joutunut juomaan. Aina on aito ja riittänyt. Kun näin Roopen, niin sydän hakkasi niin, että rintakehä tuntui halkeavan. Ensin luuli, että minulla on joku outo verenpainekohtaus, mutta sehän olikin rakkautta. Anna mennä nyt. Saamari, tää menee parketin pilalle. Jos on paha päivä, niin kaikki ihmiset näyttää rumilta. Hyvänä päivänä kaikki näyttää kauniilta ja siitä tulee entistä parempi fiilis. Ja sitten on vielä Julia. Kun mä näen sen, niin mun kämmenet alkaa hikoilla. Mitä? Ei syytä rakastaa, ei pysty viisaintaan tai perustelemaan. Ei sitä selittää, voi terävinkään pää, se iskee jostain vaan ja pitää kahleissaan. Karataan Vegasiin, pelaillaan vähän ja mennään vaikka naimisiin. Juodaan Martinia 3 olivilla ja tähtisade tikulla ja heitellään Elvis-imitaattoreita paperitolloilla. Myös kun se tuskaa on, se antaa nautinnon. Niin moni kerrotaan, ystävät, pari, rakastavaiset. Miksi meidän pitäisi mahtua johonkin kategoriaan? Se täytti sydämen niin rakastumistaan, ei kadu milloinkaan. Noin kyllä väitettiin, vaan kun se sammuu, niin ei siitä mitään jää kuin pelkkä ikävää. Miten pelkkä kyljen koskettaminen voi olla niin lumoavaa? Miten tää voi olla niin easy? Miksi mä oon aikaisemmin tajunnut rakastua? Niin että rakkaus on tärkein kokemus, jos ilman sitä jään, en edes seläkään. Niin joka kertahan sen uskon olevan, se suurin ikuinen. Talvella keräämäni vanhat koivun oksat puhkesivat täyteen lehteen kevään. Olin luullut niitä oksia kuolleeksi, mutta niissäpä virtasi kevät mahvat. Julian taikapuu, ajattelin. Samoja vanhoja temppuja uudelleen oppivat niin nuoret kuin vanhatkin koirat. Ei luonteensa, vaan vuoden ajan elämänhetken mukaan. Kevään lapsilla on kasvin kromosomi. Jestas sentään minua aikuista naista. Olen onnistunut kehittämään koulutyttömäisen ihastuksen naapurin poikaan.
Oi, mitäs ihmeen mangoja. Japani tuntuu nyt olevan kovasti muodikas maa. Siksi on. Ihastuminen liittyy vuoden aikoihin ja ajan rytmiin. Täysikuun aikaan aina tapahtuu kummia. Minä otan kuuhulluuden mieli hyvällä vastaan. Kannattaa seurata sisäistä hulluuden ääntään, kun sen vastustaminen yleensä vaan tarkoittaa sitä, että antaa peloilleen periksi. Taisi olla täysikuu silloinkin, kun ensi kertaa otin Roopen syliin. Täydessä hurmiossa. Mutta tänään en enää voi syyttää täysikuuta, joten annan peloille vallan ja toivotan vain hyvää jatkoa Roopellekin. Pitkään luulin, että rakkaus ei sovi mulle, mutta väärässä olin. Siksi yritin ottaa sen kohteliaisuutena, kun Rane sanoi tässä jokin aikaa sitten, että jos kerran mä voin löytää jonkun, niin silläkin on vielä toivoa. Mutta toisaalta on tässä sen verran kuraa joutunut nielemään, että odottelee koko ajan, että milloin ne luurangot alkaa kolistella esille toisen kaapeista. Jokaisella on aina jotain. Menneisyyden traumoja tai tekoja. Tai ihan nykyisyydessäkin odottamattomia pakkomielteitä, joiden kanssa ei mielellään joutuisi tekemisiin. Mutta kaikki riippuu niiden luurankojen koosta ja määrästä. Että mitä on valmis ottamaan vastaan ja kestämään. Olen yksin ja ajattelen lihaa. Huomenna menen kyllä bilettämään. Tunnen sen luissani, että inspiraatiota ja intomieltä on luvassa. Mitäköhän Julia seuraavaksi tiputtaa mun postiluukusta? Kohta se varmaan tunkee sieltä aariaa laulavan sekakuoron, pianon ja lopuksi vielä pörhän, mutta ei kyllä itseään. The man had killed the thing he loved, so he had to die. So he had to die. Kolke. The man had killed the thing he loved. The kill. Niin tarkaten, kun rukoilee hän taikka vaiheloi. Ilman kättä pyövelin ei vanki kuolla voi. Tää on niin hienoa runoutta, että sä et saa pilata. Ei, kuuntele nyt tätä. Kato joku. Joku raivossa liian rakkauden. Joku jonk ei rakkaus riitä. Mut kaikki meistä jokainen tappaa rakkaimpansa. Imartelun kuristaa tai ima sanoillansa. Ihan sama millä keinoin. Rakkaus on ansaa. Jotkut silkkaa nuoruttaan, kurkun auki viiltää. Joku vasta sitten, kun on hehku enää hiiltä. Väsyneissä silmissä vain pettymykset. Tai tylsyytensä alle toisen painaa. Taimi pois tai vastineeksi seikkailuista lainaa. Tai iskee puukon rintaan, toivoo ettei kärsi vain.
tuskan suolla. Mutta tappaja on jokainen, me täällä ja nuo tuolla. Ja silti meidän kaikkien ei tarvitse kuolla. Mies astui ovelle, sil oli verta vaatteissaan. Se nainen pakas sängyllä, puukko rinnassaan. Mies vietiin pois ja tuomittiin kuolemaan. Suolla, mutta tappaja on jokainen, me täällä ja nuo tuolla. Ja silti meidän kaikkien ei tarvitse kuolla.